No joo, tässä on tämmönen melko erikoinen kastike. En ole ennen maistanut tämmöstä. Väitetään, että 800 000 Scoville olisi tämmöisessä kastikkeessa. Mikäs? Joku Playersin tapaus se on. Ultra Dead Sauce. Katsotaanpa, mitä semmonen maistuu. Semmonen on varmaan hyvin riittävä. On ihan mukava. Tämä on se hirveä hika. Ihan hirveetä. Oliko siinä? Mikä se oli kastikkeen tuomio? Semmosen hikaset oli. Oikeastaan sitten muuta. Kyllä se vähän taisi silti lämmittää toista. Kokenuttakin chili-miestä. Kyllä se pikkusen lämmittää. Kyllä, kyllä. Näin. Putkistudion keittiössä lauantai-iltana. Joo.